Kiitos. Kiitos ja kiitos, että muistutit tehtävälistasta. Tässähän on vaikka mitä. Tosiaan mukava nähdä näin paljon kiinnostunutta yleisöä Suomen ja Venäjän talouskysymysten tiimoilla. Mä paneudun tässä alustuksessani siihen, että mitä suomalaiset yritykset on kohdanneet Venäjällä ja miltä tämä on näyttänyt varsinkin tämä Lauran kuvaama ajanjakso sitten niin kuin yrityksen näkökulmasta. Mun aikakauseni lähtee tästä toisen maailmansodan jälkeen, paneudun niin kuin näihin toisesta maailmansodasta niin kuin tähän päivään. Ja mä oon laittanut otsikokseni, että sitkeät suomalaisyritykset Venäjällä. Mulla oli siinä ensin kysymysmerkki, en mä muista, jäikö se ohjelmaan kysymysmerkkinä vai ei, mutta mä niin kuin pallottelin sitä merkki sinne, merkki tänne, että, ja mä oikeastaan jättäisin sen merkin pois, koska kyllä mä oon sitä mieltä, että suomalaiset yritykset on ollut erittäin sitkeitä Venäjän markkinoilla kautta sodan jälkeisen historian. Ihan niin kuin Laura tuossa sanoi, niin Venäjä on Suomen vieressä lähin suuri kansantalous, suuri talous, ja suomalaiset on ollut siitä kyllä kiinnostuneita ihan koko sodan jälkeisen ajan. Se on ollut myös hyvin erilainen talous. Se on ihan erilainen kuin Suomi. Laura toi tuossakin äsken aika hyvin mittareilla esiin, että kuinka tuloerot sun muut on toisenlaisia, ja niin kuin tämä institutionaalinen toimintaympäristö on toisenlainen. Ja lisäksi mikä siinä on ollut ehkä vaikeaa on se, että se on ollut myös hyvin vaihteleva toimintaympäristö. Että siellä on systeemit vaihdellut tässä sodan jälkeen vaikka kuinka monen otteeseen, eli on edellyttänyt todella paljon yrityksiltä erilaista sopeutumistarvetta. Siitä huolimatta suomalaiset on pärjänneet siellä hyvin ja he ovat olleet hyvin sitkeitä tämän Venäjän turbulentin ympäristön kanssa. Ja pääsääntöisesti Venäjä on ollut Suomen kolmen tärkeimmän kauppakumppanin joukossa ja suomalaiset on pystyneet tekemään siellä ihan hyviä voittoja ja suomalaiset on olleet myös varsinkin lähialueella ihan tärkeitä toimijoita myös Venäjän niin kuin näkökulmasta. Mä erotan 4 eri aikakautta sodan jälkeisessä historiassa suomalaisyritysten näkökulmasta toiminnassa Venäjällä. Aloitetaan tästä clearing-ajasta, eli kylmän sodan ajasta, jolloin Suomen ja Venäjän välillä taloudellisista ja poliittisista syistä tämä bilateraalinen kahdenvälinen clearing-kauppa. Senhän piti olla tasapainossa, eli vientiä vastaava määrä tuontia. Ja niin kuin Laura toi tuossa, niin Suomi toi sieltä energiaa ja Suomi vei monipuolisesti erilaisia tuotteita, metsää, koneita, laitteita, tekstiiliä, vaatteita, kenkiä, metalliteollisuutta, kaikkea mahdollista, että kemiaa. Eli tämä oli hyvin tällainen monipuolinen tämä Suomen vientirakenne. Mutta se, mikä oli yrityksen kannalta olennaista tässä, oli se, että yritykset eivät kohdanneet Venäjällä yrityksiä, tai siis Neuvostoliitossa, vaan tämä oli valtioiden pyörittämää ja viranomaisten pyörittämää. Että siinä oli ministeriöt ja lisenssivirastot, Suomen Pankki, jotka Suomen puolelta tätä asiaa pyöritti, ja Venäjän puolelta ulkomaankauppaministeriö ja ulkomaankauppayhtymät. Että suomalainen yritys ja loppukäyttäjä eivät kohdanneet toisiaan. Eli se ei ollut niin kuin perinteistä markkinointia ja myyntiä. Lisäksi nämä olivat etukäteen sovittuja, nämä kaupan määrät, eli oli 5-vuotissopimukset, tavaranvaihtopöytäkirjat ja kiintiöt. Eli mikä oli suomalaisen yrityksen tehtävä, se oli niin kuin päästä mukaan niihin kiintiöihin. Ja lopputulos oli se, että tämä oli hyvin tämmöistä keskittynyttä, että suurimmat yritykset pyöritti niin kuin isoa osaa tätä Neuvostoliiton kauppaa, ja pienillä yrityksillä oli vaikeuksia päästä mukaan näihin kiintiöihin. Ja toin mukana niin tämmöisen kirjan, en tiedä tunnetteko tätä, Pekka Sutela, Inkeri Hirvensalo, Rahat pois bolsevikeilta, kuvastaa clearing aikaa Suomesta. Et jos teitä kiinnostaa tämmöinen erikoinen episodi, aikakausi Suomen taloushistoriassa, niin tämä on Siltala Kustantamon kirja, niin tämä kannattaa lukea, koska tässä on myös haastateltu paljon näitä idänkaupan konkareita, ja niillä on hyvin värikkäitä kertomuksia siitä eriskummallisuudesta, minkälaista tämä aikakausi oli. Kauppavaltuuskunnathan matkustivat Moskovaan ja lopputuloshan tiedettiin niin kuin jo etukäteen, että mikä on niin kuin kaupan määrä, mutta venäläiset neuvostoliittolaiset olivat hyvin kovia neuvottelemaan hinnoista ja teknisistä ominaisuuksista. Ja siinä oli hyvin erikoisia piirteitä, ne saattoi väsyttää suomalaisia, kutsua öisin, että palaverit pidettiin yöaikaan tai kuuntelivat suomalaisten hotellihuoneita, että saivat tietää vähän, että mihin kannattaisi niin kuin reagoida ja mitä heikkouksia sieltä löytyy.
Ja sitten saattoivat vaatia jopa ihan yllättäviä asioita. Esimerkiksi tuolta osui mulle silmään kuparisia saunalauteita. Niitä ei sitten toimitettu. En tiedä, mihin perustui tuollainen. Mä voin kertoa. Se perustui siihen, että sotakalvausteollisuudessa, kun tehtiin laivoja Venäjällä. Mä näin kuullut tämän asian useampi 10 vuosi sitten Studia Generalia luentosarjassa. Sinne tehtiin laivoja, joissa oli lauteet. Ja ostaja ei pitänyt, että ne on puusta, koska se on halpa materiaali, että ehdottomasti pitää olla kuparista. Ne vaihdettiin kuparisiin lauteisiin näissä laivoissa. No niin, sehän varmasti kannatti. Se varmasti kannatti. Sitten tämän Clearin kaupan näiden kiintiöiden rinnalla oli sitten myös rajakauppaa. Se oli tämmöistä pienimuotoista lähialueella käytävää kulutustavaroiden ja elintarvikkeiden vaihtokauppaa. Eli siinä oli sitten semmoisilla pikkufirmoilla, jotka ei ollut päässyt mukaan kiintiöihin, niin sitä kautta oli mahdollisuus päästä mukaan. Kaupan rinnalla investoinnit käynnistyi oikeastaan vasta 1987, eli silloin tuli Neuvostoliitossa voimaan tämä yhteisyrityslainsäädäntö. Ja nämä Suomen clearingkaupan konkarit, niin aika moni niistä itse asiassa perusti sitten näitä yhteisyrityksiä, koska ne halusivat saada paremman jalan siellä Neuvostoliitossa, ja sitten oli myös tämmöistä goodwill-ajattelua siinä mukana. Ja suomalaiset oli aktiivisia, että amerikkalaiset, ruotsalaiset ja suomalaiset oli aktiivisimpia yhteisyritysten perustajia Gorbatšovin aikaan. Ne perustettiin myös uusille toimialoille, matkailuun, palvelu, ravitsemus, kauppa, tämän tyyppisille aloille. Nämä ei aina toimineet ihan odotetusti. Yksi syy saattoi olla sekin, että Neuvostoliiton puolelta osoitettiin sitten niin kuin liikekumppaniksi sellainen yritys, joka ei sitten ehkä ollut ihan niin kuin samalla tasolla suomalaisen kanssa. Ja suomalaiset pyrkikin saamaan yleensä niin kuin enemmistöomistuksen näistä, vähintään se 51%. Ja sitten siinä vaiheessa, kun 100-prosenttinen ulkomaalaisomistus tuli mahdolliseksi Neuvostoliitossa, niin suomalaiset siirtyi sitten mielellään niin kuin tähän. Eli tämä yhteisyritysaikakausi oli aika lyhyt. Megaprojektit, tämmöiset Kostamukset ja Svetogorskit, eli tehdasyhdyskuntien rakentaminen, se oli myös semmoinen tyypillinen ilmiö näillä aikakaudella. Ne oli hyvin poliittisia prosesseja, hyvin niin kuin pitkälti Kekkonen, presidentit Kekkonen ja Kasiikinhan nämä niin kuin junaili. Ja ideahan siinä oikeastaan oli, että pienikapitalistinen Suomi ja iso sosialistinen Neuvostoliitto tekevät yhteistyötä ja rakentavat kaupungin. Siinä oli vahvasti tämä politiikkakin mukana. Suomalaiset rakentajat pääsi Neuvostoliittoon vauhtiin tai niin kuin hyvin siitä jalansijaa myös näiden sotilaskyläprojektien kautta. Eli kun Itä-Saksasta kotiutettiin puna-armeijan sotilaita, niille tarvittiin asuntoja. Clearin kauppa romahti 1991 oikeastaan yhdessä yössä ja sitä ei oikeastaan osattu eikä ehkä aina haluttukaan niin kuin odottaa. Yksi oli se, että hintataso kaupassa oli Suomelle edullinen ja se oli myös merkittävä kansantaloudelle. Tuossa Laura väläytti tämän neljännes Suomen ulkomaankaupasta huippuvuosina, se oli tiettyn aikana kuitenkin niin kuin iso osa Suomen ulkomaankaupasta. Ja sitten se oli tietyille toimialoille tärkeä. Saattoi olla kenkätehdas, jonka koko tuotanto meni Neuvostoliittoon. Sitten aina puhuttiin siihen aikaan myös tästä niin kuin suomalaisen idänkaupan osaamisesta, että osasko ne. Niin kyllä mä sanoisin, että ne osasi ainakin clearing aikana, niin kuin oli ymmärsivät tämän, ja mä luulen, että ne ei niissä hotellihuoneissakaan sitä puhunut niitä salaisuuksia, että ymmärsivät tämän kaupan niin kuin logiikan. Mutta mitä siitä jäi käteen, niin kyllähän siinä oli sillä lailla niin kuin kaksiteräistä, että tietyillä aloilla esimerkiksi tuotekehittely saattoi jäädä jälkeen niin kuin kansainvälisestä tuotekehittelystä, jos koko tuotanto meni Neuvostoliittoon. No sitten, mitä sen jälkeen koitti? 90-luvulla mä käytän tästä termiä villi itä, jota on kyllä huomannut aika moni muukin käyttää. Eli se alkoi siitä, kun Neuvostoliitto hajosi vuonna 1991 ja yksityistettiin vanhoja tehtaita vouchereilla ja sitten yritettiin istuttaa markkinatalous Venäjälle, Neuvostoliittoon Venäjälle, niin ihan siis 500 päivässä tai mikä tahansa lukumäärä olikaan, mutta jos ajatellaan, että länsimaissa se on kestänyt satoja vuosia, niin se siinä tuli erinäköisiä hankauksia ja lieveilmiöitä. Aluksihan tämä markkinatalous toimi erittäin huonosti, että jossain vaiheessa 80-luvulla niin vaihtokaupan osuus tavaravaihdosta alkoi olla semmoista 40% ja oli suorastaan tällaisia ihan kokonaisia yritysryppäitä, jotka keskittyi vaihtokauppaan Venäjän sisällä. Ihan tämmöisiä, että se oli ihan niin kuin liiketoimintaidea, että pyöritetään niitä tuotteita. Harmaa talous rehotti,
vähintään kaikki sivubisnes ja sivutyöt tehtiin pimeästi. Ja jossain vaiheessa esimerkiksi venäläiset saivat pankista lainaa esimerkiksi asuntoa varten sillä, että he kertoivat pankinjohtajalle myös pimeät tulonsa. Ja tämmöinen kävisi niin kuin Suomessa. Mut siellä se toimi siinä vaiheessa vähintään. Ja kaiken kaikkiaan semmoinen luottamuksen puute oli ilmassa, että suomalaiset edellytti etukäteismaksuja, ja aika pitkälti varmaan vieläkin, mutta niin kuin etukäteismaksuja asiakkailta. Koska sitten jos jäi saamisia, niin oikeusteitte saatiin ehkä 20% ja sitten nahkatakkimiesten avulla loput. Eli se oli helpompaa, tämä etukäteismaksu. Ja kaikesta huolimatta, niin vaikka tämä oli tämmöinen villi itä, niin se kyllä houkutteli suomalaisia. Moni clearing-ajan konkari jatkoi toimintaa siellä, Stockmannit ja Tikkurilat esimerkiksi. Ja kauppa houkutteli uusia yrityksiä. Sinne tuli Spar, Supersiva, Pukeva. Ja tämä Sparin tämmöinen supermarket, niin se oli ensimmäinen läntinen supermarket, mikä Venäjälle perustettiin. Myös elintarvikepuoli veti osittain, koska suomalaisella elintarvikkeella oli erittäin hyvä maine. Puhuttiin Valion violajuustosta, joka on ollut legendaarinen jo neuvostoaikoina. Suomalaiset osti myös esimerkiksi oluttehtaita ja niin edelleen. Modernisoivat niitä. Rakentamista niihin aikoihin oikeastaan myös työnsi Venäjälle Suomen rakennuslama. Suomalaiset rakensivat McDonaldsille ravintolan ja sitten rakenteen mukana tuli sitten myös alihankkijoita, ikkunoita, LVI-sähköyrityksiä. Osattiin siihen aikaan myödä myös gateway-palveluja, että jotkut ulkomaalaiset yritykset eivät halunneet toimia Venäjällä Venäjä-bisneksessä, vaan Suomesta käsin ja sitten myytiin heille palveluja. Suomalaiset myös paikkasi aukkoja venäläisessä liike-elämän palveluissa, niin kuin ensimmäiset laki- ja mainostoimistot Venäjällä oli suomalaisia. Pankkeja, vakuutuslaitoksia ja konsultteja. Ja se, mikä on huomioarvoista mun mielestä tässä, on se, että tuossa vaiheessa siellä ei enää toimineetkaan nämä isot yritykset, mitkä oli clearingin aikana, vaan itse asiassa paljon pieniä yrityksiä. Siellä saattoi olla jotain kassimattia, joka ei puhunut mitään muuta kuin suomea. Eli se ei ollut niin kuin, siinä tuli ihan uusia toimijoita, semmoista pientä vipinää, ei välttämättä isoa bisnestä, mutta semmoista pientä vipinää. Sinne mentiin myös pienentämään tuotantokustannukset. Venäjälle vietiin tuotantolaitoksiin Suomessa vanhaksi käyneitä koneita, koska sitten taas Venäjän kustannustasolla niille saatiin niin kuin jatkoaikaa, se oli kannattavaa käyttää. Olosuhteet oli melko vaikeat. Lait muuttui koko ajan uudessa markkinataloudessa ja suomalaiset sanoivat, että piti viedä rajalle omat lakikopiot mukaan, että jos esimerkiksi tullit muuttui, niin pystyi näyttämään tullimiehelle. Ja korruptio oli kova. Afrikan maiden tasoa ja onhan se vieläkin siellä jatkuvasti. Korruptio on yksi Venäjän ongelmista. Se, mikä sen teki vaikeaksi, oli se, että jos ajatellaan, että länsimaissa korruptioajatus on tämä palvelus palveluksesta, no siihen ei tietenkään lähdetty mukaan, niin sitä haluttiin välttää, mutta myös se, että se tuli sellaisissa epäjohdonmukaisissa asioissa, että viranomainen saattoi vaatia lahjuksia, ettei heitä kapuloita rattaisin tai korjaa jonkun oman virheensä tai tämmöistä. Se oli semmoista niin kuin tosi voimakasta opportunismia siihen aikaan. Osittain myös sen takia, että palkat oli niin huonot julkisella sektorilla. Kilpailukulttuuri oli erilainen. Varsinkin 90-luvulla se oli sellaista mustamaalausta, työntekijöiden uhkailua ja kaluston rikkomista. Siinä oli paljon tällaisia ihan vaarallisiakin niin kuin elementtejä. Ja muutenkin se oli aika väkivaltaista aikaa, että muutamissa suomalaisomisteisissa yrityksissä myös ammuttiin venäläisiä niitä johtajia. Se ei johtunut millään lailla siitä bisneksestä, mitä suomalaiset teki, vaan kun niillä oli niitä kaikkia wheeling dealing systeemejä siellä semmoisessa nopeasti kehittyvässä taloudessa, niin siellä oli tullut sitten jotain kärhämiä, mutta tämmöisiä omituisia asioita siellä tapahtui. Ja sitten rikollisuus ujuttautui pikkuhiljaa tehtaiden sisään, että esimerkiksi siivousfirmat, vartijat, kirjanpitäjät saattoi niin kuin masinoida varkauksia ja petoksia. Ja sitten Venäjällä vallitsi tämä suojelumaksukäytäntö, ja sitähän pyöritti 90-luvulla järjestäytynyt rikollisuus. Välillä itse asiassa voi sanoa, että suomalaiset jopa menetti näitä bisneksiään siellä, koska tuli myös tämmöistä yrityskaappaussysteemejä, eli se johtui pitkälti osittain niin kuin sinisilmäisyydestä, että venäläinen pääjohtaja saattoi pystyä kaappaamaan tai partneri kaappasi yritykset tai noi asiakkaat mukaansa. Ja sitten jossain vaiheessa tilanne vaikeutui jopa niin paljon, että niin kuin viranomaiset lähti mukaan avustamaan näissä yrityskaappauksissa. Oikeuden saaminen on ollut epävarmaa ja varsinkin silloin 90-luvulla erittäin epävarmaa ja ei haluttu oikeuteen.
Tämä aika hurja villininän aika päättyi itse asiassa 98 ruplakriisiin. Se oli aika dramaattista aikaa silloin huonon kansantalouden pidon seurauksena, niin ruplan devalvaation myötä ihmiset menetti 30% ostovoimastaan, tavalliset venäläiset. Ja tämä johti sitten siihen, että iso osa ulkomaalaisista yrityksistä lähti Venäjältä pois. Ja se, miksi mä puhun niin kuin sitkeistä suomalaisista, on se, että tässä vaiheessa esimerkiksi suomalaiset ei niinkään lähteneet, vaan he halusivat jäädä sinne ja kehittää sitä markkinaa, tai pitää kiinni oikeastaan siitä markkinasta. Mä muistan hyvin, kun yksikin sanoi näin, että mä otan sieltä maksuksi liikekumppanilta vaikka hillopurkkeja, että mä saan ne kyllä jonnekin dumpattua, mutta mä haluan, että mulla on se kumppani siellä olemassa sitten, kun jossain vaiheessa talous lähtee taas käyntiin. Tämä oli niin kuin se aika laajasti otettuna se asenne. Näihin aikoihin kannatti sitten sen devalvaation jälkeen alkaa myös tuottamaan Venäjällä. Esimerkiksi elintarviketeollisuus lähti vetämään siinä vaiheessa, että Fazerhan osti tämän Lemnidomin leipätehtaan ja tutustutti venäläiset muun muassa viipaloituun leipään. No sitten pikkuhiljaa korkea öljyn hinta alkoi pönkittää Venäjän taloutta ja alettiin nähdä ihan korkeitakin kasvulukuja ja Venäjästä tuli tämmöinen yksityissektorivetoinen talous. Ja mä olen tämän aikakauden, eli 2000-2007, niin kuin nimennyt semmoiseksi niin kuin odotusten kulta-ajaksi Venäjällä. Tässä vaiheessa myös isoja suomalaisia yrityksiä alkoi enemmän lähteä mukaan Venäjän markkinoille, esimerkiksi Fortumia ja metsäfirmoja. Lisäksi kaupan ja palvelun yrityksiä Prismaa, Rautakeskoa, Atriaa ja Nokian renkaat esimerkiksi perusti vuonna 2005 Leningradin lähelle rengastehtaan, joka oli modernimpi kuin vastaava tehdas Suomessa. Ja mikä myös on tällä aikakaudelle huomionarvosta on se, että suomalaiset alkoi kiinnostua tai uskaltautua myös niin kuin Pietarin ja Moskovan ulkopuolelta, esimerkiksi Jekaterinburgiin, eli myös Uralin takaisia alueita alkoi tulla kuvaan. Ja tuli myös ihan uusi ongelma vyyhti, eli työvoimapulaa, että kun talous kasvoi nopeasti, niin alkoi olla vaikeaa löytää työntekijöitä. Pidettiin etu- ja takaovi auki, että rekrytointia sitä mukaan, kun väki vaihtaa työpaikkaa ja palkat alkoi nousemaan. Ja sitten mikä myös on tälle huomionarvosta on se, että toimintaympäristö parani. Ei enää ammuskelua aamunkoitteessa, sanoi joku suomalainen, kuvaili tätä aikaa. Ja minusta aika kuvaavaa myös, että siihen aikaan tuli suojeluyrityksestä irti auttava suojeluyritys, että tämmöisiäkin firmoja sitten perustettiin. Oli myös korruptiovastaisia taisteluja, eli virkamiesten ja valtioyhtiöiden pomojen oli kerrottava perheen ja omansa niin kuin tulot ja menot, että tähän korruptioonkin yritettiin päästä niin kuin käsiksi ja sitä yritettiin pienentää ja vähentää. Eli tehtiin asioita ja koitettiin niin kuin saada enemmän läpinäkyväksi. Ja myös oikeuslaitos alkoi toimimaan paremmin, että näihin aikoihin suomalaiset alkoi voittaa oikeudessa myös tapauksia, jos he sinne päätyivät. Ja kirjallisella sopimuksella alkoi olla enemmän merkitystä. Tämmöisen niin kuin hyvien odotusten aikana, niin se päätyi sitten itse asiassa 2008 tähän globaaliin finanssikriisiin, jossa ensin ajateltiin, Venäjällä sanottiin, että ei koske heitä, mutta kyllä se sitten koski ja plus 8 taisi vuodessa pudota -8, vai miten se Laura taisi olla tällaiset luvut peräti, että aika raju oli pudotus. Ja jälleen kerran niin kuin venäläisiä tai ulkomaalaisia yrityksiä vetäytyi Venäjältä. Mutta suomalaiset aika laajasti niin kuin kommentoivat, että kyllä he haluavat kuitenkin vielä jäädä katsomaan tätä ja että kyllä he odottaa luottavat uuteen kasvuun. Ei tietenkään kaikki, mutta niin kuin tämä iso kuva on tämä. Ja sittemmin voi sanoa, että niin kuin tämän vuosikymmenen niin talouskasvu on Venäjällä takkuillut ja 2003 jälkeen niin kuin kotimainen kulutus ja kulutustavarakauppa on oikeastaan niin kuin polkeneet paikallaan jo 4 vuotta. Ja Venäjällä tuskin tullaan näkemään semmoista nopeata kasvua tai mikä vallitsi tuossa 2000-luvun alussa, koska investointiaste on niin kuin liian pieni. Mutta siitä huolimatta niin Venäjä on se iso potentiaalinen markkina, joka siellä meitä odottaa. Mä kutsuisin tätä nykyistä vuosikymmentä niin kuin geopolitiikan aikakaudeksi ja valtiokapitalismin aikakaudeksi sen takia, että julkisen sektorin osuus Venäjällä on taloudesta taas kasvanut. Tämä kulunut vuosikymmen alkoi siinä mielessä hyvin, että niin kuin toimintaympäristön kannalta, että esimerkiksi Venäjähän liittyi lopultakin pitkien vaikeiden neuvottelujen jälkeen maailman kauppajärjestö WTO:hon. Ja vaikka se alkoi kehittää lisää maksuja ja erilaisia siirtymäaikoja, niin tämä on kuitenkin sellainen hyvä niin kuin tunnusmerkki, se lisää ennakoitavuutta periaatteessa.
Ja lisäksi oli erilaisia byrokratia- ja lakiremontteja. Että mä muistan, 5 vuotta sitten, vuonna 13, Putin teki tavoitteeksi, ilmoitti, että Venäjä on Maailmanpankin liiketoimintaympäristö tässä tämmöisessä taulukossa sijaluvulla 20 vuonna 18. Ja silloin se oli sijaluvulla 112. Eli se oli semmoista tavoitteellisuutta, että haluttiin kehittää toimintaympäristöä. Mutta sitten tuli vuosi 14 ja Venäjä vallotti Krimin. Ja siinä jysähti, se meni siihen. Eli käytännössä tarkoitti sitä, että taloudellisten riskien rinnalle on tullut ihan uudenlainen poliittinen riski. Ja se poliittinen riski on aina sellainen, että se vaikeuttaa niin kuin ennakoittavuutta. Sun on niin kuin vaikea määritellä ja miettiä, mihin tässä oikeastaan mennään. Ja sitten nämä seuraukset, EU-sanktiot, Venäjän vastasanktiot, tuonnikorvausohjelmat ja niin edelleen, tämä tämmöinen vastakkainasettelu kauppapolitiikassa. Miten suomalaiset on tähän reagoineet, niin aika niin kuin kahtalaisesti, että osa viejistä on, ja yrityksistä on niin kuin kärsinyt, sanovat, että byrokratia on kasvanut, rahoituksen saanti vaikeutunut, elintarvikevienti vaikeutunut, ja sitten kun Venäjällä suositaan kotimaisuutta nyt niin kuin monella tavalla, niin esimerkiksi julkisissa tarjouskilpailuissa niin venäläisillä on laskettu, että noin 15% kilpailuetu sitten tämän kotimaisuussysteemin takia. Voi niin kuin ehkä nyrkkisääntönä sanoa, että aika moni asia, mitä niin kuin ennen vietiin Venäjälle, sitä nyt valmistetaan Venäjällä. Ja vuonna 2015 Venäjä menetti asemansa Suomen tärkeimpänä tuontimaana ja kolmannessa tärkeimpänä vientimaana. Suomalaiset on reagoineet kahdella tavalla. Osa on vetäytynyt, osa on jäänyt tekemään loppuun jo niin kuin aloitetut päätökset ja osa on sitten taas samalla tavalla jäädyttää niin kuin näissä aikaisemmissakin kriisissä. Mutta Stockmann on jättänyt tavaratalobisneksen, Kesko on myynyt kauppansa, Fazer lykkää leipomohanketta, vakuutusyhtiö IF on lähtenyt, Oriola myy jakeluketjuaan. Esimerkkejä. Toisaalta joillekin yrityksille tämä on luonut uusia mahdollisuuksia. Esimerkiksi joillain premium-tuotteiden aloilla, joissa niin ulkomaalaiset yritykset on lähteneet, niin ne on jättänyt sitten tilaa uusille toimijoille. Nokia Renkaat, Tikkurila, Lindström, Huhtamäki, Myllynparas esimerkiksi kasvattaa. Suomalainen sairaalasänkyjen valmistaja tähyilee tällä hetkellä markkinajohtaja-asemaa Venäjällä. Ja Kronstadtiin siirtynyt tämmöinen konerakennustehdas, niin siellä tehdään nyt töitä jo 3 vuodessa. Ja Valio on vaihtanut tätä vientiään, muuttanut niin kuin paikalliseksi tuotannoksi. Eli myös tämmöinen niin kuin paikallinen tuotanto on lisääntynyt. Jälleen kerran näyttää siltä, että tässä Venäjän talous hullunmyllyssä niin kuin pahin sakkaus alkaisi olla ohi, alkaa olla maltillista kasvua näköpiirissä. Ja tämä näkyy jossain määrin myös suomalais-venäläisen kauppakamarin barometreissa, että näyttäisi siellä yrittäjät toteavat, että vienti Venäjälle tulee kasvamaan seuraavan puolen vuoden aikana ja ovat lisänneet myyntiä ja markkinointia omassa toiminnassaan. Se, mikä jää mietityttämään on vahvasti tämä poliittinen puoli, että Venäjällä on presidentinvaalit ensi vuonna, ja Putin ei ole kertonut aikeistaan. Joka tapauksessa veikkaukseni on, että Venäjällä ei tulla toteuttamaan mitään suuremmoisia reformeja ainakaan ennen vaaleja ja saa nähdä sitten, miten vaalien jälkeen. Tämä on hankalaa, koska Venäjä tarvitsisi kipeästi talousuudistusta. Että siellä on ollut aivan liian riippuvainen talous raaka-aineista, öljystä ja niiden maailmanmarkkinahintojen heilahtelusta. Ja onhan tässä erilaisia reformin tynkää nähty vuosien varrella, mutta ei ihan niin kuin hyvin tuloksin ollut tämäkään asia. Mutta iso kysymys Suomen kannalta on se, että esimerkiksi tämä tuonnin korvausohjelma, että pystyykö Venäjä teknisesti korvaamaan tämän saamaan aikaan nämä reformit ja niin kuin tämän taloutensa monipuolistamisen ilman tuontikoneita, laitteita, innovaatioita, osaamista. Veikkaisin, että ei. Ja siinä on kyllä suomalaisille sauma. Me ollaan vahva konelaiteviejä. Ja mä sanoisin, että Suomi on kaiken kaikkiaan päätän ihan just, mutta sanoisin, että Suomi on näissä idän tyrskyissä pärjännyt tosi hyvin mun mielestä semmoisen rohkeutensa ja neuvokkuutensa avulla. Ne on toimineet arvaamattomilla markkinoilla rohkeasti, ne on myyneet osaamistaan, ne on osanneet sopeuttaa toimintaansa ja ne on osanneet minimoida riskejään. Ja näin jälkikäteen ajateltuna, niin jos seuraa esimerkiksi suomalais-venäläisen kauppakamarin barometreja, niin tuntuu, että ne odotukset, joita on olleet Venäjän talouden ja omien bisnesseen suhteen, on ollut hyvin optimistisia
pääsääntöisesti ja ehkä jopa vähän optimistisempia kuin mitä sitten se lopputulos on ollut aina. Että niin hyvin voimakas optimismi mun mielestä on sellainen niin suomalaisia määrittelevä tekijä. Ja sitten jotenkin kun mä tätä tein ja mietin tätä juttua, niin mulle tuli vaan mieleen, mä kerron sen tähän loppuun, kun se on musta jotenkin niin kuvaa, vaikka se nyt mennään vähän taaksepäin historiassa, mutta tuossa Svetogorskissa tämä International Paper, amerikkalaiset, ne oli ostaneet tämän Svetogorskin paperi- ja sellutehtaan, ja sitten kun siellä oli suomalaisia palkattu pyörittää sitä, sitten he myi sen jenkit jossain vaiheessa ruotsalaiselle SCA:lle, ja jatkoivat sitten, että palkkaisivat yhä uudestaan sitten nämä suomalaiset työntekijät ja pomot sinne, ja nämä vaan sitten kertoi, että kun he sitten meni rajalle sitten ensimmäisenä työpäivänä, niin rajamiehet oli räjähtänyt nauruun, että taasko te olette täällä. Minusta tämä niin, kertoo niin meidän suhteesta. Kiitos paljon teille.